Morjesta! Tällä videolla näytämme, mitä voisi tarkistaa kaukolämmön siirtimestä lämmityskauden alkaessa. Modernit kaukolämmön siirtimet pysyvät säädöissään automatiikan avulla, mutta muutama perusjuttu on hyvä tarkistaa. Paisunnan säiliössä tulisi olla painetta noin 0,6 baaria. Helppo tapa kotikonstein paineen tarkastuksen on irrottamalla korkki ja esimerkiksi kynänkäreillä hetken aikaa painamalla ja kuulee, että suhahtaa. Verkoston paine tulisi kotiolossa olla noin 1 baari. Mittari löytyy usein paisuntasäiliön läheisyydestä. Jos paine on alhainen, mittarin läheisyydessä olevasta 2 venttiilistä varovasti kääntämällä paine saadaan nostettua, ja kun löydetään 1 baari, käännetään venttiilit kiinni. Tämä demoversio ei ole kytkettynä verkkoon, joten se näyttää 0 baaria. Verkoston paine kannattaa tarkistaa erityisesti batterien ilmauksen jälkeen. Ohjaustermostaatit tulisi olla aseteltuna 70 asteeseen. Kaukolämmön säätimestä pääset tarkastamaan käyttöveden lämpötilan ja lämmityskäyrän. Lämmityskäyrää pääsee säätämään säätöpiiristä ja täältä pystyy säätämään eri lämpötiloja eri ulkolämpötiloille. Tarkastamme myös käyttöveden asetusarvon, jonka ohjearvo on 58 astetta. Lopuksi kannattaa tarkistaa, ettei lattialla ja liitoskohdissa ole näkyviä vuotoja. Näillä vinkkeillä voit valmistautua kylmeneviin keleihin. Aidosti paikallisia ja rohkeasti vastuullisia. Varkauden aluelämpö.